kuin pienen kepin. Pieni topi. Asennetta. Onko? Asennetta. Onko? Hyvä. Tämä. Jes. Oho, oikein kipunut siitä. Hyvä. Osun keppi. Hieno tyttö. Kepi. Enni. Jee. Yeah. Pysy vaan paikalla, että pystyy vähän arvioimaan, mihin asti se tulee. Noin, ai sä käytät käsiä tässäkin hommassa. Hyvä! Vielä, Tepi! Tuo tänne! Tuo! Jee, jee! No noin! Täpänä eläin! Hyvä! Hieno! Tosi taitava! Hyvä! Jee, jee! Tepi, tuo tänne! Tuo tänne! Niin, musta leikki. Ai! Hauska, tätä ei jaksa enempää. Tepi sanoi, että nyt leikitään. Nyt me leikitään, hyvä. Ai hieno. No niin, ihan se riitä. Hän kyllä tykkää tästä tämmöstä. Joo. Oikea vauhti on täällä. Joo, joo. Se on joku oravan sukunen uskee, kun se käyttää käsiä. Tuomari ei oo mitään. Sulla on päässä joku tämmönen oranssi eläintä. Okei. Okay. Ivahan hyppäs koko ajan kanssa siellä pitkin siellä ja ne sanoi sitten se arvostelu, että he on omistajamaa, jossa se on se vaikka todennäköisesti kankuu rikkomuutta. Mutta sitten on kovempi hitti, kun toi sitten ellusta ja saa sitten millä aikaa pois. Tähän ikään mennyt. Se on
kysyä, mitä sinne kuuluu. Mun kuuluu tästä rakennettua. Joo. Joo. Äsken kanssa. Noin. Jättikö?